Morjens, ollaan jälleen puhumassa vähän sosiaali- ja terveyslautakunnan asioista Helsingissä. Olen Ahto Apajalahti Pirateista ja sote-lautakunnan varajäsen. Ja täällä on Leo Bergman Liberaaleilta ja sote-lautakunnan jäsen. Ja Huomenna luvassa tiistaina taas kokous. Nyt tällä kertaa aiheena talousarvioesitys ensi vuodelle. Sote-toimialan osalta se, miten tämä homma toimii, on niin, että kaupunginhallitus on päättänyt raamin, budjettiraamin, josta se pyytää lausuntoja eri lautakunnilta, ja lautakunnat tekee lausunnon, jotka taas menee kaupungin valtuuston päätettäväksi sitten lopulta. Suuruusluokka ehkä se, että semmoiset reilut pari miljardia on Helsingin sosiaali- ja terveystoimialan budjetti, eli semmoista summasta puhutaan. Eli merkittävistä asioista. Kyllä. Niin tässä oikeastaan se iso niin kuin kuva nyt sote-alalta on se, että budjettia ollaan lisäämässä, mutta toisaalta sillä lisäyksellä ei kateta niitä kaikkia tekijöitä, mitä meillä on edessä. Esimerkiksi, että niin kuin väestö kasvaa ja vanhenee, ja sitten toisaalta meillä myös lastensuojelussa tarvittaisiin lisäpanostuksia. Niin tällä summalla ei olla nyt kattamassa sitä. Eli käytännössä on, eli budjetti nousee, mutta ei nouse tarpeeksi tässä just ottaen, tai siis budjettihan nousee Helsingissä niin kuin sitä kautta just, että väestön kasvua tulee ja näin poispäin, niin silloin on enemmän ihmisiä, joita pitää palvella, mutta siis toisaalta myöskin kun väestö kasvaa, niin verotulotkin nousee, että se ei ole sinänsä ongelma, mutta just tosiaan nyt sitten ilmeisesti on käynyt syystä tai toisesta niin, että tänne on nyt tullut tämmöinen pieni alibudjetointi, tai käytännössä se, että kun kaupungissa on sovittu, että tuottavuus paranee 0,5% joka vuosi, mutta nyt käytännössä sote-toimialalla se vaatimus onkin ensi vuodella käytännössä, että pitäisi parantaa tuottavuutta 1,3%, eli paljon enemmän. Ja tämä nyt tuntuu vähän kohtuuttomalta ottaen huomioon, kuinka keskeistä palveluista on kyse, että tuossa kesällähän esimerkiksi sosiaali- ja terveystoimiala sai huomautuksen vanhusten kotihoidon resurssien riittämättömyydestä, ja esimerkiksi tästä näkökulmasta niin pitäisi jotain resurssoinnista nyt kuitenkin huolehtia sitä tavalla, ettei nyt ainakaan jouduta palveluita heikentämään enää. Joo, siis mä olen ehdottomasti sitä mieltä, että nämä sote-palvelut on nimenomaan ne, joihin sitä panostusta pitäisi laittaa. Että jos pitää priorisoida, niin tämä on kyllä siellä ihan niin kuin ykköspäässä. Et sinänsä mun mielestä lautakunnan olisi hyvä antaa sellainen lausunto, jossa korostetaan nimenomaan tätä, että tämä 1,3% tuottavuusparannusvaatimus, niin se aiheuttaa, niin kuin saattaa aiheuttaa niin kuin vaikutuksia meidän palvelurakenteeseen negatiivisella tavalla. Joo, ja tämän takia sitten pitäisi, käytännössä siis lautakunta mahdollisesti tulee hyväksymään sellaisen lausuman, missä sitten ehkä esitetään, että sitten siellä kaupungin valtuuston käsittelyvaiheessa pitäisi siis lisätä määrärahoja sote-toimialalle, että lautakunta tässä vaiheessa voi itse päättää sitä, että laitetaan lisää rahaa, vaan käytännössä lautakunta voi suosittaa kaupunginvaltuustolle, että nyt pitäisi laittaa tähän lisää rahaa. Ja nyt se lisäraha, mikä tässä nyt tarvittaisiin, niin puhutaan muutamista miljoonista, mikä on tietysti aika pieni prosentti tästä, tai ei ole prosenttiakaan tästä koko toimialan budjetista, että semmoinen varmaan on järjestettävissä. Mutta muun muassa tämmöisistä asioista väännetään, ja nythän siis on ongelmaksi tullut muun muassa se, että monilla sote-toimialalla on vaikea saada, että vaikka perustetaan vakansseja, perustetaan uusia paikkoja, vaikka sinne sote-hoidon kotihoidon työpaikkoja, niin ei välttämättä saada täytettyä niitä työpaikkoja, koska ihmiset ei ole innostuneita tulemaan töihin, pidetään esimerkiksi työolosuhteita huonona ja palkkaa huonona, ja tämä on tosi ikävä tilanne, niin siinä mielessäkin niin sellainen panostus, mikä toivottavasti myös sitten jollain tavalla korjaisi myös tätä tilannetta, niin olisi hyvä. Niin, esimerkiksi nyt jos tämä budjetti on mitä esitetään, niin siinä on riskinä esimerkiksi se, että työntekijöiden tulospalkkauksessa saatetaan vähentää. Mikä ei tietenkään ole hyvä asia sillä kannalta, jos me halutaan houkutella ihmisiä näihin töihin. Jeps. Ja tämmöistä. Ja katsotaan nyt, minkälaiset väännökset tulee. Huomenna lautakunnassa monia muitakin asioita, mutta tärkeitä asioita, mutta ehkä ei nyt niistä
käsitellä enempää tästä, voisi keskustella vaikka pari tuntia, mutta mikään tämä on ollut tällä kertaa tässä, että terveisiä ja seuraavaan kertaan. Seuraavaan kertaan.